kiireesti monta koulussa kohdalla. Pikkuhiljaa noiden palasit. Elokuussa. Ensi viikolla lonkkakuuteen silmätalaksi. Mitä ei ole tehty? Ensi viikolla. Tiedätkö? Ensi viikolla. No niinpä tietenkin. Nyt jos se jätät sieltä se lonkka-indeksiä sen. No niin, joo. Kiitos sinun puolestani ja onnittelut kaikille. Taulu näyttää kohtalaiselta. Sehän lupasit sen Maastomestarina vähän pahempaa pelkäsin, että nämä peurat sotkee enemmän, mutta onneksi tuli tuloksiakin. Ja nyt täällä lähdetään näitä erikoispalkintoja. Tää nyt hiukan jo avaa varsinaista tuloslistaakin. Täällä on tää SPJ:n kirja ja puukko. Kriteerit oli, että ketä jäi tänään 14, niin saa tämän. Ja se on kohtalo tänään Leiritulen Juri. En paljasta pisteitä vielä, mutta onko Juri jo? On lähtenyt. Sitten oli karhukoirajaoston puukko ja kriteerinä oli paras narttu. Ja sen voittaa tänään Mustanevan Pelle. Sitten jatketaan SHH:n lahjoittama pikaarit ja kriteeri oli pisin työskentelymatka. Taulussa, en tiedä, on edelleen virhe, siellä on yhdellä kohdalla 31, mutta se on oikeasti 3,1. Eli pisin työskentelymatka on Turo 9,1 kilometriä. Hyvä Turo! Sitten jatketaan. Vielä istu. Laikajärjestön puukko, pisin haukkuun päättynyt karkko. Ja voittaja on Turo 1,8 kilometriä. Hyvä Turo! Sitten on seuraavana tämä Varsinais-Suomen Kennelbiirin lahjoittama lautanen. Eniten kiinni otettuja karkkoja. Ja sen voittaa, tää lukee pötkö, mutta se oli nyt se piippuvitikon pötkö. Sitten oli tämä Metsästäjäliiton termospullo ja mukit. Paras peura-ajuri. Kiva kyseenalainen titteli, mutta hyvä titteli sekin. Ja sen on voittanut Korpiritarin Nero 42 kilometriä. Sitten oli tää UVM:n lahjoittama puukori, pisin haukkuaika. Ja sen on voittanut piippuvitikon pötkö. Kuin se on niin vaikea. 2,5. Ja siinä oli nämä erikoispalkinnot, niin nyt lähdetään pippurivitikon pötkö. Niin, sitten varsinaisesti siirrytään näihin palkintojen eli lappujen jakoon. Lähdetään periaatteessa sieltä peränpäästöstä, pikkusen säilystä ja jännitystä. Jotain taululta voi päätellä, mutta aina sieltä ei kaikkea ei lukea. Joka tapauksessa hakkuupisteillä 11 pistettä, 14, niin työskennellään nämä Leiritulen meille.
sitten toiseksi viimeinen, eli myös hakupisteellä 14, täysiajan kamu. Ja sitten edelleen hakupisteellä 14, Hirviparoni Pete. Niin se tämä. Niin on. Hetkinen, sitten toi. Se oli Kyssä. Ja niissä on siellä oli tuo Kaalin Raamasta. sen viimeinen koira meni tänne, se koira meni. Tää on oikeeta neljä. Ja siellä on selvä, hyvä. Siinä oli väärässä paikkaa. Edelleen hakupisteellä 11, 15,5 pistettä, Korpirikarin Nero. Sitten 10. kohdalla oli jo hirvityöskentelyä, mutta se ei nyt sitten tänä päivänä saanut sitä oikein otetta. 31,5 pistettä taikakauran Laku. Lakolla. Säkki on mennyt. Edelleen sijalle 9 jätettiin pisteelle 48, eli ei ihan palaki tosiaan Kalliopurun Tiitu. Ja Hans ja sokerina sitten pohjilla. Mennään jo näihin palkintosijoihin ja sivutetaan ne 3. ja 2. tulokset. Eli ensimmäinen ykköstulos oli 8 koiralle ja Rima ei edes jäänyt päättämään 70,5 pistettä. Tahtaa ne vaan riitu. Sitten sijalle 7 työskenteli seuraava koira pisteellä 71 Mustanen vaan Pelle ja koirastakin tuli käyttö oli ainakin 40. Ainakin näitä koiria kannattaa syödä. Johans ja sijalle 6 pisteen 73 ja puoli. Terävän ja pisteet on pikkuhiljaa kohenneet. 5. sijalle päästiin pisteellä 73 puoli. Onhan sen kaunis. Ei se kyllä pysty kyllä.
Sitten oli se 4. sija. Ei podiumpallille, mutta kuitenkin lähimaan. Piste 78,5 oli koira nimeltä Turo. Voit olla palkittu pallo. Joo, hienoa. Meillä on samassa kohdassa. Hyvä Turo! Jans ja ensimmäinen podiumpallille päässyt pisteen 79. Huhtian Kusti. Joo, ja elikkä nyt 2 jäljellä jäänyttä koiria, niin saavat tulla jo tänne eteen, elikkä Raihan Kamu ja Pikku Vitikon Pönttä. Se oli Raihan Kamu. Raihan Kamu. Hyvä listo! Kamun piste Tulta munille! 83. Elikkä tästä on helppo päätellä kokeen voittajat, ja tämä oli jo ihan omilla 10-luvuillaan. 91,5 pistettä Pikku Vitikon Pönttä. Sitten semmonen, että tässä on... Joo, anteeksi. Tästä tuli toinen käyttövalio, tai ainakin neljäs voittaja. Tai siis ykkönen, että onko nämä näyttelytulokset? Ok. Eli käyttövalio. Sitten meillä on täällä pöydällä vielä kivääri ja Novuksen tutka. Niin voittaja saa valita siitä kumman ottaa. Tämä on helppo valita. Novus löytyy ja Kaavissa on itse asiassa testissä Tikka T3 93 piippu, ja nyt lähtee tästä. Piippua ei ole vielä maksettu, niin nyt lähtee kyllä. Tosta lähtee kakkoselle. Ja ruokapussit molemmille. Ja sitten ruokapussi. Ja tässä on kiertopalkinto ottelun voittajalle ja vielä kerran onnittelut. Tämä on ollut Pökky isän omistajan takan päällä 1 vuoden. Kotijat tuli taas. Kotijat tuli. Ympyrä sulkeutuu. Otahan se kiväärikin siinä vielä. Se koitiin joskus. Ja ruokasäkki. Ruokasäkki takataskuun. Eikö anneta Pökkyä vielä? No siis Pökky. Me otetaan kuvat. Mä voin tästä sen verran jatkaa. Otetaan 3 parasta kuvaa tuonne takaseinälle ja sitten vielä Pökkystä erikseen. Ja ottakaa ne palkinnot myöskin mukaan sinne kuvaan. Ja tässä vaiheessa omasta puolestani myöskin onnittelut voittajalle. Hienosti toimittu. Hienoa. Onnittelut kaikille koirille, jotka ovat täällä mukana. Meillä on myöskin ollut erinomaisen hyvää ylituomarin toimintaa täällä. Ainakin omasta mielestäni tuolla kun oltiin kopissa, meni kauhean jouhvasti kaikki. Ja
Ja haluamme kiittää tällä Karhukoiden juhlavuoden puukolla sinua tästä, että tulit tänne meidän mukavissa kennelmerkeissä. Kiitoksia sihteerille, erittäin hyvin toimittu. Olet mestarit ilmeisesti äänesi tämän päivän aikana, mutta täysin ansiosta siinä mielessä, että hommat on hoidettu hienosti. Kiitoksia. Kiitos kaikille. Turvallista kotimatkaa. Nyt siirrytään koirien kuvaukseen. Sulla on vielä jotain sanottavaa.